Kattokaa nyt näitä maisemia. Tämmöisessä me joudutaan tänä talvena Sallassa elelemään. Ihan kohtuullisen kivat talvimaisemat on. Aurinkokin jo paistaa ja jopa vähän lämmittää, vaikka muuten on pakkasta aika raakastikin ollut. Melkein 30 paukutellut tässä tällä viikolla. Mutta kyllä tämä paljon parsii, kun tämmönen tykkytalvi on ollut. Luonto tarjoaa niin sanotusti parastaan kyllä, että sopivasti hiihtoloman viikot alkaa, niin mikäs täällä on muidenkin ollessa kuin meidän paikallisten Sallassa. Tästä vielä hilpasen töistä kotiin katsomaan mitä ne koiruet siellä touhuaa. Illalla vielä vähän työhommia ja sitten viikonlopun viettoa. Semmoista tällä kertaa.